Täällä ollaan. Helvetinjärvi. Portti, kansallispuiston portilla. Onko tästä, on hakattu, kaadettu puita tässä? Polttanut, mitä noin nyt on toi? Nuotio. Ei toi on nuotio, kun toi on... Onko toi on niinku tota, mitä entisaikaan tehtiin tommoista... Kaskettä. Katso siihen peltoon. Helvettiin, tuhjalla. Tuonne lähetään. Aika kalsea on keli nyt tänä päivänä. Lauantai aamuna. Kello on varmaan 10. 3 astetta, 4 astetta näytti tuo auton mittaista. Siinä varmaan laajennetaan tätä parkkipaikkaa. Kyllä on hämärä. Lahan mulle. Joo, se on hyvä. Hyvästä lahan mulle. Niin mentiinkin ohi tuosta. Joku hetkinen. Toista toi kolot, helvetin kolot ylälle. Kyllä portaita riittää. Onko nää liukkaat? No ei oo kyllä. Siivin kenkä pitää hyvin. Ei tämä varmaan. Tossa oli joku, toi varmaan ollut tossa.
puron ääni kuuluu tuolta vastakkaiselta rannalta. Lähdettiin tänne tästä päivätuolta tänne järven rantaan menemään. Siinä oli nuotiopaloja ja porukkaa nuotiolla tässä tuvalla. Täällä oli märkki. Meinataan kiertää tämä järvi tästä ympäri. Mitähän tästä 6 kilometriä? 14, 15 varmaan. Tänne. Tää se kivikko. Kesäskö se tuosta ylät? Käy mennä tuota ylät. Komean näköinen kyllä. Katsotaan, jos päästäisiin kiertämään tuolta ylempää tuon kivikon. Tästä on kerran menty. Muista, mistä me mentiin. Ei viitti mennä näitä kivikkoja pitkin, jos muukin reitti on käytetty, kun se on niin liukkaa tässä. Täällä on hämärää. En puuta kaatunut tuolla ylhäällä, että joutuu vähän luovimaan täältä. Liukasta toi kiven päällä sammalta, niin joutuu vähän katselemaan, mistä mennään. Niin, läveä rinkka, että etappaa sitten läpi. Sitten rupesi tulemaan lämmin. Saa vähän kiivetettäisiin. Tiedän näköistä on täällä. No, kamera meni tiltti. Päästiin tälle polulle. Korppi tuolla ääntelee.
tässä on polun tapainen mennä. Ihan selvästi. Tästä jostain. Tästä on menty. Vähän haasteellista. Maasta. Varsinkin kun kuvaa samalla. Onneksi on sievin pitävät popot jalassa. Oho. Korppi nauraa meille. Joo. Tästä alaspäin. Näitä on semmoista maastoa, että ne turistit tänne, mitkä tuolla käy tuossa päivätuvalla, niin ei te lähde tänne. Onpas muuten aika paksua puutakin täällä. Punainen nauha. Ja tää käy virallisesti. Vitsin pakkaseen. Rauhallista. Parhaat näkymät on täällä kyllä maisemat. Tässä just. Rauhallista. Tässä on hieno. Me ollaan muuten menty tuota alaalta aikaisemmin. No, täällä on hienompi, täällä ylhäällä. Tuosta me menty. Ja, mutta tästä me ollaan aikaisemmin menty. Täällä on paljon hienot näkymät. Viimeisen päälle. Ui. Alkaa olla jo väliä jyrkkä. Kato, toi on ihan pystyssä. Oho. Ei kauhean. Rupeaa huippaa. Onpa ihan komeat näkymät tästä. Tänne päästään alas jostain.
tästäkin. Hui. Ykkösvaeltaja vieläkin pahempi kuin minä tässä korkeapaikan kammossa. Mäkään en noista nauti kauheasti. No, meillä vessapaperi sen takia. Kiertää ja sitten jalat on ihan voimattu. Täytyy tää rinkka, kato tuntuu, että se painaa. Se vie tänne alaspäin. Sitten se kiinnittää liemmittää. Mikä se? Mennettiin mennä tästä ohitte. Otetaan alalta. Oli kans jonkunmoinen polku, niin ja palattiinkin takaisin. Tää on hieno paikka. Täällä pidetään taukoa ja voisi kokeilla droneella kuvata ja keitetään kahvit ja teet. Missä? No, katsotaan. Sama asia on missä sitten. Joku semmonen, missä voisi istua. No tässä voisi kato istua tässä. Hyvät paikat. Tuossa istuu. Häh? No, miten nyt?
leiri. Aika kylmä tuuli. Vetää vähän toppavaatteita päälle ja liistakkia. Senkin aika paljon voita, oikein kunnon annoksi. Niin täällä on näitä, tuossa tämmösen patukkoja. En mä sinne mistä haluan. Mä tykkään niistä. Roskuttelen tää omena. Mantereita on sinne 10 kappaletta tuolla. Tai jotakin. Sekoitus siihen ei hirveästi. Joo. Riittää. Tuossa noin. Saatiin nyt syötyä ja lähdetään jatkamaan matkaa. Kamoja ja kaikki tuli mukaan. Aika viileä keli tässä. Sipas tulee vaan kylmä. Vaikka oli toppavaa tätä päällä. Ja sen verran tuo tuuli käy tässä korkealla kalliolla. Kyllä se taas tulee lämmin, kun hetken matkaa kävelee. Kertuu rinkkapuu. Kivi. Ja kasvaa kuitenkin. No joku se. Kasvaa jotain. Kasvoja. No onko ne suopurkia? Kohta ollaan tuolla järven toisessa päässä ja käännetään sinne. Mennään tuonne ylöspäin. Siellä on semmonen kärrypolku. Mitä pitkin mennään sitten sinne tielle. Hiekkatie siellä ja sieltä sitten päästään taas poluille ja päästään kiertämään tuo helvetin kolulle takaisin. Komeat on kalliot vastarannalla.
tässä me ollaan vietetty taukoa. Silloin kun viimeksi ollaan tästä tätä reittiä kuljettu, niin riittänyt aikaa kyllä. Olisiko joku 4 vuotta. Tässä vedettiin taukoa, pidettiin sen. Nämä onkin kunnon kanootit, kuule, aika leveä tämäkin iso. Täällä ollaan. Täällä saa olla kaiken aikaa. Tuosta kun löydetään tuo polun pää jostakin tuonne ja sitten siitä. Mennään tästä ylös tätä. Joo. Sitten tulee se. Se oli paljon silloin, se oli ihan taimittunut se, tai koivikoitunut se. Tie. Niin. Se on tuossa. Niin on. Sitten mä kuusen. Niin. Kuusia. Joo. No sitä joo. Mä just sanoin. Niin. Sitä. Kuusia kasvaa. Ja se on mukava silloin, kun viimeksi tultiin sieltä toiseen suuntaan, niin kuuntelin. Toiseen suuntaan tultiin, niin se oli kostea keli, niin housut kastui siinä. Ja takkikin vähän kastui siinä, kun ne on niin pitkiä kuusia. Nyt ne on vielä pitempiä. Mutta keli on kyllä kuiva. Tarkkana joutuu olemaan tässä. Meidän liukkaita nuo kiven päällä sammalta. Muuten tää siepinkenkä pitää tuossa märällä kivellä hyvin. Mutta kun on sammalta päällä, niin siinä ei pidä mikään. Ihan väärässä paikka. Olemme. Tää näkee pistä kohta. No sitten mä olisin mennä tuonne ylöspäin. Eli me päästä tästä mukaan. Pääsi. Täytyy katsoa kepsistä se tienpäin. Rupeen johtaa joukkoon. Tuossa tuo kärrypolku tuossa. Tuossa noin. Se on tuonne suuntaan. Tästä menee jonkunmoinen polku. Kurvaillaan tätä polkua pitkin. Hankalan näköistä maastoa. Tässä on mennyt näitä puita nurin niin paljon. Aikamoista ryteikköä. Kyllä tuolla suunnassa tuo polku. Tässä tuolla suunnassa tuo polku, että tiedä minne tämä menee tämä uraani. Monenlaista polkua menee. Kato, siitä lähti lintu, iso lintu. Iso lintu. Oliko se menee? Tonne suuntaan.
Niin. Vähän hankala mulla pitää suunnistaa ja kepsi on vasemmassa kädessä ja oikeassa kamera. Taas tuli polua. Kokeillaan tätä. Tämä on. Tämä menee niin kuin sinne päin. Ei se ole kaukana katto. Se on ihan justiin se tie. Olisiko se tämä? Joo. Tai tuo, tuossa se menee. Tässä se on. Hetkinen, tännekin mennään. Ja tää kiertää. Joo, se tekee tämmösen kierroksen mutka. Tässä se on. Ei ole eksytty. Ollaan kartalla. Edelleen. Siinä on kansallispuiston raja menee tuosta Kutuvanne. Olen kohta kansallispuiston ulkopuolella. Tästä menee raja. Tästä menee kansallispuiston raja. Eikä tähän saisi laittaa teltan pystyyn tuonne puolelle. Niin. Kauhea. Olikin märkää tää. Tää on ihan märkiä nämä housut kastuu. Missä? Häh? Tämä roikkuu täällä nyt. Mikä punainen? Tämä roikkuu täällä. Tuossa. Mä tietysti tippuu. Joo. Mikrofoni tippuu. Joo, tosiaan. Aivan. Housut kastuu, mutta kai ne siinä kuivaa. Tie on tossa. No mulla on kato tästä on ihan. Sulla on vielä enemmän. Ihan liian likavarka, mutta se haittaa. Kai tässä eräjorma hommassa kastuu joskus. No niin, että ollaan tässä ja tultiin tuota Pirkantaivalla polkua tähän ja tuosta pääsee Haukahiedalle. Tuosta, mutta me ei mennä sinne. Jatketaan tästä tuonne kohti päivätupaa. Sieltä näkyään tulee porukkaa tuolta takaa.
kuvan täällä, mutta täällä on ihan hämärä. Se on vähän siinä ja siinä. Niin. Tää on vähän mitä tulee kuvaan nyt, kun se on vähän hiina ja hiina.